Ja tässä suhteessa niin kuin ainakin mun tilanne on ollut tämä. Ja kyllä mä veikkaan, että jos me ajattelemme pääekonomisteja, niin kyllähän niin pääekonomisti on myös yksi väylä ikään kuin taustaorganisaatiolle hankkia itselleen uskottavuutta sekä asiakkaiden silmissä että myöskin ikään kuin erilaisissa prosesseissa, joihin pankki yrittää vaikuttaa. Ja tässä suhteessa julkisuus on, uskoisin näin, aika armoton, että jos on ilmeistä, että jollakin ihmisellä on joku piilotettu agenda niissä omissa lausunnoissaan, joku salattu tarkoitus, jota hän ne yrittää, tavallaan suomalaiset sanoo kulkee ketunhäntä kainalossa, niin kyllä se näkyy läpi, ja jos se uskottavuus menee, niin silloin juuri se kysymys siitä, että onko tämmöisen ihmisen lausumilla minkäänlaista kiinnostusta sitten yleisön keskuudessa, niin kyllä se katoaa nopeasti. Eli pääekonomisti puhuu jopa oman talon intressiä vastaan, jos näin on. Me halusimme varmistaa, että tällä lähetyksellä olisi minun oman äitin ja Timo Tyrväisen äidin lisäksi vielä mahdollisesti kolmaskin kuuntelija, ja pyysimme siksi Talousdemokratia ry:n puhemiestä Ville Iivarista kuuntelemaan ohjelmaa. Ja nyt meillä pitäisi olla Ville puhelimen päässä. Oletko sinä siellä? Kyllä, täällä ollaan. Hyvä, ja nyt on akussa virtaakin niin, että puhelu varmaan pysyt langalla niin sanotusti. Kyllä. Sanopas nyt lyhyesti aluksi, ennen kuin kommentoit tätä meidän puhettamme, että mikä tämä tämmöinen talousdemokratia oikein on? Mitä te oikein puhutte? Eli me ollaan sellainen muutamia vuosia toiminut yhdistys, ja meillä on kaksi tehtävää nähdä, että meidän toiminnassa on, että yritetään ensinnäkin valistaa ihmisiä talous- ja nimenomaan etenkin raha-asioista, ja sitten tuomaan myös sellaisia vaihtoehtoisia malleja esiin siinä samassa. Selvä. Millä mielin sinä olet nyt kuunnellut tätä meidän keskustelumme talouspuheen ymmärrettävyydestä? No, en ole itse kokenut sitä hirveän valaisevaksi, että on kuullut tällaista, että kilpailu on hyvästä ja kasvua tarvitaan ja korolle pitää saada korkoa, että en ole niin hirveän vakuuttunut näistä kommenteista. Minkälaisia lääkkeitä sinä tarjoisit tämän puheen ymmärrettävyyden lisäämiseksi? No, jos on kyse siitä, että pitäisi ymmärtää taloutta ja pitäisi ymmärtää talouspuhetta, ja pitäisi ymmärtää sitä, mitä maailmassa tapahtuu, niin kyllä mä sanoisin, että ensimmäinen asia, mikä ihmisten pitäisi ymmärtää, kun puhutaan taloudesta, niin kaikki taloudellinen toimintahan pyörii rahan ympärillä. Kaikesta taloudellisesta toiminnasta on kyse rahasta loppupeleissä, sen rahan ansaitsemisesta. Niin sitä rahaa itseään pitäisi ihmisten ymmärtää, että mitä raha on, miten raha luodaan, kuka raha luo, tällaiset kysymykset. Et mun mielestä näiden asioiden ymmärtäminen olisi paljon tärkeämpää kuin, että mitä tämä tai tuo ammattitermi tarkoittaa täsmällisesti. Mutta että ihmiset ymmärtäisivät, että mistä rahaa tulee ja kuka se luo, niin siinä olisi sellainen ensimmäinen lähtökohta mun mielestä, että taloudesta voisi tulla ihmisille ymmärrettävää. Jos tuolla kadulla kävisi kysymässä ihmiseltä, että mistä rahaa tulee, niin joku varmaan vastaisi, että Otto Automaatista. Joo, ihmisillä ei ole oikeasti siitä mitään hajua, että mä oon itse tehnyt tämä tutkimusta jo tässä joitain vuosia, ja no nyt viime aikoina tilanne on pikkusen alkanut parantumaan, mutta kyllä mä oon kysynyt 50 ihmiseltä putkeen, että mistä rahaa tulee, eikä yksikään heistä ole tiennyt, että surkea on tilanne tässä suhteessa kyllä. No kerropa sinä meille, mistä se tulee. No mä voisin kertoa, mutta mä mietin, että kun meillä on nyt paikalla tämä pääekonomisti Tyrväinen, jolla on kuitenkin erittäin pitkä ura tuolla rahamaailmassa toimimisesta, niin hän olisi varmaan osannut sen, jos lyhyesti kertoa paljon mua paremminkin, että kuka se raha luo ja millä tavalla. Kerro, Timo. Jaha, no musta jotenkin taas kerran, jos me ajatellaan että mistä se on syntynyt, ja meidän on ehkä helpoin hahmottaa sitä asiaa ajattelemalla sitä, miten raha on ylipäänsä syntynyt. Se on syntynyt siitä, että on ollut jossakin tuhansia vuosia sitten. Anteeksi, jos on keskeyttä, niin en niinkään miettinyt tällaista historiallista perspektiiviä. Mietin lähinnä, että jos vaikka katsoo verkkopankkia, niin siellä mun pankkitilillä näyttäisi olevan rahaa, niin kuinka se raha, mikä mun pankkitilillä on, niin
siitä lähinnä puhuin, että kuinkahan se on syntynyt ja kukakohan sen on luonut ja millä tavalla. Mun mielestä tämä kysymys on absurdi. Absurdi vai? Niin, eli se on, joskus niin on kysymyksiä, joihin ei voi vastata. Sun tililles se on tullut jotakin kautta. Se on tullut korvauksena jostakin, mitä sä olet tehnyt. Mutta jos mennään sinne kaikkien näiden vaihtoja ihan sinne alkulähteeseen, kun se raha ensimmäisen kerran lähtee. No, tämä oli juuri se, minne minä yritin mennä. Eli se on syntynyt helpottamaan sitä, että jos on 3 ihmistä, yhdellä on riistaa, lihaa, yhdellä on viljaa ja kolmannella on vaikkapa nyt sitten keihään kärkiä, jota hän osaa naputtaa. Niin se, ettei niiden kaikkien tarvitse niin kuin mennä toistensa kanssa vaihtamaan ensin lihaa, viljaa ja näin poispäin, niin siitä tulee sellainen välitysmekanismi, että okei, on olemassa joku raha, joku kultapala, johon on sitten joku kuningas lyönyt leiman, ja joka leiman tarkoitus on vaan kertoa sitä, että paljonko siinä kultapalassa nyt sitten on painoa. Et periaatteessa se on joku arvonmitta, jota sitten aletaan käyttää tämmöisenä vaihdon välineenä. Eli periaatteessa niin kuin alun perin se oli sitä, että joku tavallaan viranomainen tai joku sellainen, joku hallitsija, sen kautta se syntyi. Myöhemmin sitten, itse asiassa yllättävän myöhään, syntyi. Esimerkiksi Yhdysvaltain keskuspankki on syntynyt vasta joku vajaa 100 vuotta sitten. Niin tuli se, että tuli pankkeja, jotka alkoivat niin kuin sitten painaa jotakin paperilappusia. Niitä kutsuttiin seteleiksi. Ja niissä luvattiin, että jos henkilö haluaa tulla tämän lapun kanssa pankin tiskille, niin hän saa sieltä niin kuin sitten sen ja sen painon arvosta kultaa. Eli sillä oli yhteys siihen. Mutta että tavallaan ne setelit painettiin sitten jossakin, ja USAssa ei ollut yhteistä rahaa pitkään aikaan. Ja kaikki tämä, joka tulee sieltä, mutta että ei sillä rahalla ole tavallaan mitään muuta arvoa, tai silloin se oli kulta, tänä päivänä sillä rahalla on arvo vain sen takia, että sitä rahaa on suhteessa niin kuin siihen maailmassa tai maassa tuotettavaan tavarapalvelusmäärään, että se suhde pysyy suurin piirtein niin kuin vakiona. Eli kun talous kasvaa, niin jotta taloudessa olisi tarpeeksi rahaa, niin silloin täytyy sen rahamäärän kasvaa. Jos rahamäärä kasvoi liikaa, syntyy inflaatiota, hintatason nousua. Jos liian vähän, niin siitä tuli paine sitten niin kuin talouskasvun hidastumiseen ja hintatason laskuun. Ja sitten tuli elektroninen raha. Mutta että periaatteessa niin kuin kaikessa on tämä sama idea. Ja silloin se kysymys, että mistä minun tilille tulevat rahat, niin kyllä sinä olet ainoa, joka tietää sen, mistä ne ovat tulleet. Ja nyt annetaan Ville vähän kommentoida. No joo, koska mähän kysyn nyt herra pääekonomistilta, että miten rahaa luodaan, niin mä sain sitten tällaisen vastauksen. Hän ei vastannut ollenkaan, että kuka raha luo ja millä tavalla. Mutta no se on itse asiassa niin, ihmiset kuvittelisi, että valtio on se, joka painaa rahaa, laskee sen liikkeelle, tai että keskuspankista lähtee raha liikkeelle. Että nämä on yleiset käsitykset, mitkä vallitsee meidän yhteiskunnassa, mutta kyllä totuus asiasta on se, että lähestulkoon kaikki raha nykypäivässä syntyy yksityisissä liikepankeissa, kuten Aktiassa ja Nordeassa ja Sammossa ja näiden pankkien luotolaajennuksen kautta. Eli pankit, kun myöntää niin sanottuja pankkilainoja, niin silloin tämä lainattu raha, niin yksinkertaisesti vaan luodaan tilikirjauksena sen lainaanottajan tilille. Että se, mitä me ajatellaan rahana, niin se on itse asiassa kaikki se on syntynyt pankkilainoissa. Tässä on nyt sellainen asia, että jos puhutaan siitä, että miksei ymmärretä taloutta, niin tässä on sellainen asia, että ihmiset ei todellakaan ymmärrä. Ja mun mielestä se ei ole mikään sattuma, että ihmiset ei sitä ymmärrä, koska se ei ole mun käsityksen mukaan niin kovinkaan monen yleisen niin oikeastaan mukaista, että meillä on rahan luominen ulkoistettu yksityisille firmoille tällä tavalla. Kiitokset Villelle tässä vaiheessa. Nyt täällä pääekonomista saa kommentoida vielä kertaalleen. Joo. Siis tämä kysymys siitä, että periaatteessa jos minä lainaan sinulle, niin syntyykö siinä uutta rahaa?
Ei, mutta jos te pankkina luotonlaajennatte minulle rahaa, niin Joo. silloin siinä syntyy uutta rahaa. Joo, mutta silloin kun pankki lainaa sulle rahaa, niin pankki joutuu ensin lainaamaan sen jostakin sen rahan, ja hän vaan lainaa sen sinulle edelleen. Ja sitä kautta niin siinä on tavallaan tämmöinen, siinä on velallisen ja velkojan välinen suhde. Ja kysymys siitä, että ei siinä prosessissa synny uutta rahaa. Ahaa, no se on mielenkiintoista, kun esimerkiksi Suomen Pankin julkaisusta sanotaan aivan päinvastoin tästä asiasta, että sanotaan, että kyky luoda ostovoimaa tyhjästä tekee pankkien luotoista eri asian kuin mitä ovat kaikki muut luotot. Tämä asia täytyy nyt ratketa tässä, että mä kiitän tässä vaiheessa nyt Villeä tästä puhelusta.